Hyvää päivää taas. Minä tiedän, että teitä alkaa varmaan jo kyllästyttämään pikkuhiljaa tämä minun jaarittelu, mutta jaarittelenpa kuitenkin. Ihan vaan jos se muuten, niin vaikka kiusakseni, että tuli tuossa mieleen, että Kela, kaikki tuntuvat Kelaan, niin Kela-korvausten piiriin ei kuulu tämä kalevalainen jäsenkorjaus. Ja ne, joilla teillä on niin pitkäaikaisia jotakin nivelkipuja tai vastaavia. Joo, piti säätää radiota, kun huutavat tuolla. Niin ne, joilla on tuota pitkäaikaisia nivelsairauksia ollut, tai ei sairauksia, vaan kipuja. Että niin mulla itsellä henkilökohtaisesti oli mulla ensimmäiset muksut syntyi, niin tästä konekuskin hommasta tuli, niin vasen olkapää oli ihan järkyttävän hellä. Sen niin jopa niin hellä aika jo, että ei pystynyt lapsia nostamaan niin sylliin ja hyppyyttä tai mitään tämmöistä painavampaa. Niin tai yleensäkään ei saanut niin tästä vaakasesta, ei saanut nostettua kättä ylös suoraksi. Ja eihän sitä jääräpäisenä lääkäriin mennyt, niin kaveri sitten ehotti, että käypä testaamassa, että tuolla lähimaassa on semmoinen kalevalainen jäsenkorjaaja. No mähän olin vähänkö, jos nimensä on kalevalainen jäsenkorjaaja, niin se alkaa heti semmoiseksi vähän skeptiseksi, niin no, se oli sen verran edullinen kuitenkin. Niin mä että no kyllähän mä lähden testaamaan, että en minä siinä mene, että pysykö se 40, niin kun se kesti tunnin se. Se sanoi, että hän oikoo niveliä ja nikaamia ja katsoo kaikkea tämmöistä niin kohdalleen, mitä on. Ja se ei runnonut. Eikä rusikoinut, eikä hieronut paikkoja kipiäksi, vaan se niinkö kehon omia liikeratoja käyttäen, niinkö hyödyksi käyttäen, niin se alkoi kattelee siinä ensinnä se paineli ja tunnusteli olkapäätä, josta kun mä sanon, että olkapää on vaan törkiä hellä, että ei pysty oikein mitään tehdä, niin se vaan sitten sanoi, että tiesikö, että se ei ole muuten kunnolla tuolla kuopassa, että lähdetäänpä kokeilemaan vähän sen. Ei, sillä mennyt siinä, menikö 50 minuuttia, kun se liikutteli kättä ja semmoinen narahus tuntui, niin sitten alkoi käsi toimia vaan helkkari hyvin, että voin kyllä sanoa, että itsellä on ollut hyötyä, varsinkin näin niin kuskihommissa, niin tässä on nyt välillä tulleen näitä ammattiin kuuluvia varjopuolia, niin suosittelen testaamaan, jos on jotakin tämmöistä, mutta nyt siihen itse asiaan, joo. Eli se ei kuulu Kela-korvauksen piiriin, mutta minun mielestä siitä on kyllä niinkö hyvinkin monissa tapauksissa niin korvaamatonta hyötyä, ainakin itsellä ollut. Että kyllä se meikäläisen mielessä pitäisi kyllä saada Kela-korvauksen piiriin, koska jo yksi niin käsittelykerta voi auttaa jo paljon. Ja B, se on edullista. Sehän voi tietenkin olla, että jos se menee Kela-korvauksen piiriin, että hinnat nousee, mutta mä luulen, että on niitäkin, jotka tekee sitä niin sivutoimisena, jos ne pääsee siihen Kelan hyväksymään rekisteriin, että siitä saa Kelakorvauksen, ne pidetään hintansa kurissa, että se on kuitenkin sivutoimista, niin on kyllä sitä mieltä, että ehdottomasti kalevalainen jäsenkorjaus, niin se voisi mennä Kelakorvauksen piiriin. Jos ei muuta, niin edes koe aikaisesti, niin ihmiset kokeilisi sitä ja vois sanoa sitten, että onko sitä hyötyä. Että kun mä ainakin itse kerran kävin hierojalla, niin se nyt auttohan sekin, mutta se oli niin helekkaren kovakourainen, kun se noita lihaksia taikinoi, että mä olin aivan törkiän kipiä. Mutta tuossa niin kun se oiko multa noita mitähän nikaamia se laittoi kaikkia kohdalle ja olkapää ja kaikki tämmösiä, niin ei ollut paikat hellänä. Siis ainakaan niin samalla mittakaavalla kuin hieronan kanssa. Ja se auttoi. Siis se oikeasti auttoi. Mulle nyttenkään niin säännöllisesti on käynyt niin kerran korkeintaan kahdesti vuodessa. Niin pystyy näitä kuskihommia tekemään ihan, että ei ole olkapäät hellänä, ei ole niskat hellänä, ei ole selkä koko ajan kipiä, kaikkea tämmöistä pientä, että jaksaa paremmin töissä. Sillä mä ajattelen, että se voisi olla sitten Kela-korvauksen piirissä. Mutta tämmöistä tällä kertaa, ja laittakaa ihmisen kommenttia alle, ootteko käynyt kokeilemaan, mitä olette tykännyt, jakkoon tämä, äänestäkää Markoa, perussuomalaiset näissä vaaleissa, nyt huhtikuussa. Ja jakakaa ihmisen video, siis niin, siitä olisi minulle hyötyä, koska ei meikäläinen perustuunari tällä palakalla, niin ei paljon mainostella, mutta aivan varmasti ei mainostella paljon. Se mainostaminen on muuten aika kallista, niin jos kehtaatte jakkaa, siitä olisi suunnatonta hyötyä. Ja
14.3. nyt saadaan vaalinumerot, niin sen jälkeen minä käyn noihin alas tuonne viestikenttiin näihin, mitä videoita mä oon tehnyt, niin minä käyn laittaa oman numeroni sinne Tyrkylle. Et jos tuntuu, että mä puhun vähänkin sinne päin asiaa, niin käykää äänestä. Saa äänestää. Minä kiitän, kuittaan ja kumarran. Näkemiin.